Ensi viikolla vietetään ruotsalaisuuden viikkoa. Se on suurin Suomessa järjestettävä ruotsinkielinen kulttuuritapahtuma. Kulttuuriviikkoa vietetään 16 eri paikkakunnalla ja Turkukin on menossa mukana. Yksi ruotsalaisuuden viikon ohjelman suunnittelijoista on ruotsinkielinen infopiste Lukkaan. Kysyimme heiltä, miten teemaviikko näkyy Turussa. Siis kaikenlaisia tapahtumia. On konsertteja, näyttelyjä ja teatteria ja luentoja. Ja esimerkiksi Turun kaupunki on nyt mukana tässä ruotsalaisuuden viikossa monella eri tavalla. Ruotsalaisuuden viikolla on tärkeä merkitys erityisesti Suomen ruotsalaisille. Oppii jo lapsena ja nuorena, että saa puhua ruotsia, saa käyttää omaa äidinkieltä. Lukkan tarjoaa keskiviikkoisin kaikille avointa kielikylpykahvittelua, jossa on mahdollista keskustella vapaasti ruotsin kielellä. Miten kielikylpykahvittelun vakiokävijät viettävät ruotsalaisuuden viikkoa? Mä asun tässä keskikaupungilla, niin aika paljon on vaihtoehtoja, että voi ihan kävelle mennä. Finland svensk musik. Obu stas bibliotek. Eli se on silloin maanantaina. Tämä on semmoinen, joka kiinnostaisi, että elokuvia, musiikkia, syömistä, juomista. Ja tänne tietenkin keskiviikkona. Ja tänne tullaan keskiviikkona. Ja sitten jos jaksaa, niin sitten vielä Jumalan palveluksen sunnuntaina.